Ehkä Findie mun mielestä jakautuu hirveän vahvasti semmoisiin pieniin yksiköihin, mitkä tekee sitä omaa juttuansa. Että on hirveän oman näköisiänsä ryhmiä. Niin kuin mitä Trash-video on aina tehnyt, niin se on tehnyt aina kaiken niin kuin ihan kieliposkella. Yleensähän se menee niin, että on ihminen, joka jossain vaiheessa, ehkä lukiossa, ehkä aikaisemmin tai myöhemmin, niin alkaa kiinnostua leffanteosta. No mitä sitten tehdään ekaksi? Tietenkin hankitaan jostain kameraa, joku porukka ja ruvetaan tekemään leffaa. Siis elokuvaa, jolle ei ole haettu kautta saatu tukirahoitusta. Ainakaan hirveästi. No mä näen sen suomalaisen niin kuin, ikään kuin amatöörielokuvan ja indie-elokuvan ja lyhytelokuvan ja ammattilaiselokuvan, että ne ei tavallaan ole välttämättä ihan eri asioita. Meidän joukossa on vasikka. Tämän päivän kulttuuri on hirveän suurelta osin audiovisuaalista kulttuuria. Ja jos me halutaan, että se on hyvää audiovisuaalista kulttuuria, niin silloin sitä kannattaa harrastaa. Koska ei me haluta, että meidän kulttuuri on vaan sitä, mitä ihmiset tekee työkseen. Se olisi kauheata. Kyllä niin kuin paras kulttuuri syntyy jossain muualla. Että eka ruvetaan tekemään leffaa ja sitten niin kuin katsotaan, että miten siitä sitten, että jotkut jatkaa siitä niin kuin harrastajina ja amatööreinä, jotkut lähtee ehkä kouluun, jotkut menee suoraan töihin, mitä ikinä. Että niitä polkuja on monenlaisia, ne voikin olla erilaisia. Mä en ole saanut alalle oikeastaan mitään virallista koulutusta. Itse asiassa Timo Vuorensola, Aerosky ja Star Trekin ohjaaja, ei ole myöskään saanut mitään koulutusta tähän. Et me ollaan sille ihan itse oppineita. Okei, mua kiinnostaa joku tekee vanhaa kunnon mettäsplätteriä tai toimintafilmiä, mutta mua ei taas kiinnosta, kun tehdään draamaa. Sitten ne voi olla kyllä hyviä, varmasti onkin, mutta niin se ei kiinnosta mua. Se ehkä menee siihen, että on hauska tehdä näitä tehosteita ja saada ne näyttää hyvältä, mutta sitten usein sisältö puuttuu. Että mä itse tykkään enemmän siitä sisällöllisestä kerronnasta. Kun tykkää tehdä jotain juttua, niin minä tykkään tehdä avaruusaluksen räjähtelee. Niin, en mä muista kyllä pitkään aikaan nähneeni yhtään Findie-elokuvaa, missä olisi niin oikeasti että ihan kieliposkella. Kuka on pistänyt tehosekottimen päälle? Minä! Me ollaan tunnettu niin natiaisesta lähtien, että semmoinen kaveriporukka Trash-video enemmänkin on. Nykyään sitten taas ollaan ruvettu tekemään, aikataulut on niin vaikea nykyään järjestää, niin ollaan ruvettu tekemään yhteistyötä muiden porukoiden kanssa. Niin siinä vaiheessa osa meidän porukasta on jäänyt jo huomattavastikin taka-alalle ja sitten on niin enemmänkin yhdistetty toisten ryhmien kanssa tekemään. Mun ihan ekat tämmöiset jutut oli kummelikopioita, niin kuin ihan jotka videokameralla kuvattiin. Et se oli tosi kova juttu silloin 1994, mutta sitä ennen mä olin tehnyt ihan animaatiotakin sitten tietokoneella, näitä ihan niin kuin ensimmäisen Star Trekin. Ja ehkä siinä niin kuin, se oli vaan jotenkin hienoa päästä niin kuin itse jotain tekemään, itse kehittelee niin juonia ja mitä jäi kaipaamaan Star Trekista sitten, kun mä olin kauhean fani, niin sitten lähti niitä tuomaan sitten siihen omia juttuja sitten. Ja totta kai se oli aina hienoa päästä niin kuin ääninäyttelemään itse siihen ja kiroilemaan. Kenen mielestä se nyt ei ole hauskaa nuorena. Kuka helvetti toi jo? Kapteeni Kokelas Hummer ilmoittautuu palvelukseen. Mikä helvetti on kapteeni Kokelas? Kadetti, joka opiskelee kokeneemman kapteenin alaisuudessa ennen kuin saa oman aluksensa. Jaa, et sä kyllä palkkaansa. En mä ainakaan kyllä ikinä ole kapteeni Kokelas. Se selittääkin paljon. Hiljaa senkin suippokorvainen paskali. No sit se vaan niinku kasvoi siitä sitten, että eka katsojakunta oli mun 3 kaveriani ja sitten netin kautta yhtäkkiä se muuttui ihan tuhansiksi varmaan katsojiksi sitten, jotka näki Star Trekit ne aikaisemmat. Ja sitten se, niinku, se motivoi myöskin se sitten, että ihmiset oli niitä nähnyt ja kehu, niin totta kai se piti niin kuin
mut tekemässä, mutta en mä ikinä ajatellut, että tästä jotenkin työ tulisi. Että mä aina ajattelin silleen, niin kuin, että no, että nyt tässä näitä tehdään näitä leffoja ja näitä animaatioita vähän aikaa ja sitten kohta se ikävä oikea työ alkaa ja sitten se elämä on siinä. No, alussahan me ei editoitu mitenkään, että silloin kun ne kuvattiin, se on siinä. Silloin otos on tässä, niin okei, jos se meni huonosti, niin sitten kelattiin mahdollisesti takaisinpäin. Useimmiten ei kelattu. Niin, okei, se on siinä ja sitten sitä kautta vaan nauhoitettiin niin kuin, sitten VHS-levy. Ja sen jälkeen niin oli sitten, kun tämä vähän kehittyi, niin käytettiin 2 VHS-nauhuria ja välissä oli semmoinen äänieditori välissä, että sai vähän ääniefektiä ja musiikkiakin sinne lisäksi. Ja sulla oli jopa hakupyörä niissä Sonyn videoissa. Todellakin. Se oli hyvä, sillä pystyi freimin tarkkuudella vetämään. Se ei syönyt kuin pari freimiä yleensä, niin. Se aina vaihteli. Niin se piti arvioida aina, että okei, toi nauhuri, mun mielestä se vetää semmoisen 5-6 freimiä, että se tarvii aina jättää se varo siihen. Että. Ja sitten meillä oli siinä, kun oli se äänieditori välissä, sitten meillä oli Amiga pistetty siihen ja sieltä joku musiikkiohjelma ja rumpuja hakattiin, aina vedettiin ne volumet ihan yli, niin sitten kun se kuulosti aseelta, hakattiin sitä ja livenä piti kaikki vetää niin, sisään. Niin. Se piti livenä pistää, yksi kohtaus on tässä, okei, tässä on aika pitkä pätkä, on pari minuuttia, okei, no niin nyt valmiina. Yksi rummuttelee niin ammuskeluääni on varpaalla, yksi pistää minidiskiä siitä päälle. Ja jotain taustamusiikkia sinne. Niin, että kyllä nykyään on helppo. Mutta mä totesin silloin, kun mä niin kuin opiskelin TV- ja videotuotantoa, niin että tämä, mitä me tehtiin Villen kanssa mun huoneen lattialla, niin tästä editoinnista ja sitten, että oli itse opetellut nämä asiat, niin siitä oli niin kuin tosi paljon hyötyä niin kuin koulussa. Että mä niin kuin tavallaan tiesin jo kaikki ne perusteet siellä, niin kuin ei-lineaarisen editoinnin perusteet ja kaikki, mitä pitää ottaa huomioon ja muuta. Mutta toki mä opiskelin just niihin aikoihin, kun siirryttiin digitaaliseen aikaan, eikä tietysti meidän koulussa oltu vielä siirrytty. Mä tiesin, että kaikki, mitä siellä opiskellaan, oli ihan turhaa. Sitä kukaan enää tee vuoden päästä. Sen piti olla oma kortti, että sai siirrettyä siellä nauhalta, analogisella nauhalta kamaa sitten koneelle. Minä niitä selvittelin ja katsoin, että tämmöinen kortti on olemassa, tällä pystyy kapturoimaan. Ja sitten, en mä osaa, mä oon kaikki 3D-ohjelmat kaikki, niin kuin, mä en ikinä lue manuaalia, mä aina vaan, koska se on mun mielestä osa sitä hauskuutta, että selvittää asioita. Että siinä ehkä menee vähän kauemmin, mutta välillä tulee mieleen, että voi vitsi, kun olisi tämänkin tajunnut, että olisi lukenut, olisi säästänyt tässä nyt vuoden ajan. Mutta se on mun tapa, että mä tykkään sille niin kuin vaan leikkiä ohjelmilla ja selvittää niitä. Mä oon aina tykännyt Legoilla rakentamista, mutta ilman, että on niitä ohjeita. Vaan että on sulla se maali ja sitten lähtee siitä niin kuin pohtiin, että miten tähän pääsee tähän lopulliseen malliin. Esimerkiksi Star Trek 5 me taidettiin, Rudi taisi kuulla, että ne kuvaa nyt uutta Wing Commander-peliä niin kuin Hollywoodissa sinistä kangasta vastaan. Tai sinistä niin blue screenia vastaan. Sitten mä katsoin Premieressä. Täällähän on tämmönen blue screen optio. Sitten äidiltä kysyttiin sininen kangas, lakana sinne. Me eteen siihen. Tää toimii hyvä. Ei siinä niinku, se on sitä yritä ja erehdy. Semmoista kokeillaan vaan, että mikä toimii se on ollut osa, koska mä oon ollut niin tekniikkavetoinen aina kaikissa jutuissa. Mä oon tehnyt sen sitten aina uuden Star Trekin esimerkiksi, kun mä oon keksin jonkun uuden tekniikan tai joku. Tällä saa näitä paremmin tehtyä. No niin, nyt voidaan tehdä uusi. En mä sitä lähtenyt sen takia, että nyt sain tosi hyvän idean leffaa, vaan että nyt on siisti tekniikka, mitä pitää päästä kokeilemaan. Oi torstai! Viinanpolkkia! Tuli just sairauslomalta. Kahdeksas kerta, kun järjestetään. Ja se alkoi sellaista ideasta, että pieneen kymipupiin laitettiin festarit pystyyn. Ja aluksi se ohjelmisto oli aika sellaista taideelokuva pohjasta.
siinä. Ne, jotka aloitti tämän, niin oli hyvin paljon kuvataiteilijoita ja tällaista taide-elokuvaharrastusta. Sitten se lähti, ensimmäinen kerta oli siis siellä pubissa ja seuraavana vuonna siirtyi jo tänne Kinoiirikseen. Mut silloin alkuun aikaa oli kaikkea, että leffoja heijastettiin tällaisen lumesta tehtyyn niin kuin seinään. Ja sitten oli sauna. Joo, kasvihuone muovista oli tehty tuohon Kymintielle sauna, jossa katsojat pääsivät saunomaan. Nyt meillä on noita teippauksia ollut vähän vähemmän, mutta tämä on laajentunut muuten jo kuitenkin niin monelle päivälle. Että Kyllä tämä edelleen voi indie-festariksi kutsua, vaikka siinä alkuaikoina varmaan oli semmoista tietynlaista niin kuin omaperäisyyttä ja semmoista asennetta enemmän. Mä ainakin koen tosi tärkeäksi sen, että harrastelijoiden leffoja näytetään niin kuin elokuvateatterissa tai edes jossain, että siinä tulee sellainen elokuvamainen, niin kuin se katselukokemus on sellainen yhteisöllinen, mikä on mun mielestä aika tärkeä juttu kaikessa elokuvien katselussa. Ja mä koen, että se on myös leffojen tekijöille tosi palkitsevaa, että se saadaan sitten ihan oikealle yleisölle näyttää. Ihan alkuajatus on ollut just se, että näytetään sellaisiakin elokuvia, mitkä ei pääse muille festivaaleille. Että se, että jos sulla ei ole kaikki hifistelyvälineitä, niin ei ole este sille, että sä voit näyttää ja tehdä niitä elokuvia. Niin kyllä mä luulen, että me molemmat sillä tavalla perinteisesti ajatellaan elokuvateatterista elokuvan tai oikeana elokuvan katsomispaikkana, vaikka nykyään tietenkin niitä alustoja tai paikkoja katsoa elokuvia on paljon enemmän kuin aikaisemmin, mutta silti jotain tuossa, kun valot sammuu elokuvateatterissa ja yhdessä hiljennytään katsomaan, niin se just yhteisöllisenä kokemuksena esimerkiksi on, että siinä on jotain semmoista elokuvan ytimellistä. Mut varmaan niinku viime vuosina kinokseen, kun on tullut enemmän myös tämmöistä ammattimaisempaa tuotantoa, niin mä luulen, että aika pitkälle se pointti sitten on tässä nyt se, että pidetään ne samoilla festareilla sekä nämä harrastelijatason tuotannot, että sitten vähän ammattimaisemmat, että syntyisi semmoista mielenkiintoista vuoropuhelua niiden välillä. Hyvät kalustot on halventuneet ja silleen, että kaikilla on mahdollista tehdä tosi hyvän näköistä jälkeä. Niin, kyllä se on näkynyt myöskin meidän festivaaleilla, että amatööriporukat saa paljon näyttävämmän näköistä jälkeä aikaiseksi. Ja mun mielestä aina silloin, kun itse aloitin käymään kinoksessa, niin silloin kyllä huomasi selkeästi sen eron niin teknisesti, että mikä on ammattilaisen ja amatöörin ero. Että kyllä se vieläkin näkee, mutta se alkaa häilyä kuitenkin. Elokuvakerhot ja video- ja filmikuvauskerhot, mitkä on joskus ollut silloin filmiaikaan tosi aktiivisia, ne on vähän päässyt kuolleen tuossa. Ja Lahdessa nyt on tosi aktiivista toimintaa ja tuntuu, niin, no sanotaan, että nyt on taas. Nyt on taas, että se on muutamien ihmisten ansiosta tällä lähtenyt ihan uuteen nousuun ja tulee uusia nuoria jäseniä koko aika ja sitä myöten sitten järjestetään näille uusille ihmisille mahdollisuus lainata kuvausvälineitä ja myöskin nyt tarjotaan mahdollisuus sitten esittää ne elokuvat ihan teatterissa. Just esimerkiksi nämä elokuvakerhot ja muutakin tietenkin tämmöistä toimintaa voi järjestää, jossa sitten ihmiset pääsee myös puimaan niitä asioita, ajatuksia, joita se elokuva on herättänyt yhdessä. Kyllä se on niin kiinteästi mun mielestä sosiaalinen
taiteen muoto, elokuva. Vuonna 1995-1998, niin jos mä olisin tullut tulevaisuudesta sanoon itselleni, että hei Ville, tiedätkö, että vuonna 2010 sä pistät tämän videon tonne semmoiseen kuin internet, ja siellä on semmoinen palvelu kuin YouTube. Sä pistät sen sinne, ja kuka tahansa voi maailmassa katsoa sitä, koska tahansa. Niin mutta ei varmaan ole. Siis ihan skifi-hommaa. Niin kuin, ei varmaan voi. Miten se, niin kuin, miten sä ne VHS-tä lähettelet? Niin kuin, siis tollain. Netin mukaantulon on huomannut siinä mielessä niin kuin levittämisen helppoudessa, että koska nykyään saa varmemmin elokuvansa ainakin jonnekin näkyviin, niin sitten se on rohkaissut ihmisiä tekemään vähän erilaisiakin pätkiä ja niin kuin kokeilemaan kaikkea. Se on sen laitteiston halpuuden kanssa tuonut sen, että kun ei tarvitse enää välittää siitä, että kuinka pitkä se on ja ei tarvitse miettiä, että haluaako kukaan oikeasti nähdä sitä, koska se on mahdollista levittää yleisölle, jotka varmaan haluaa nähdä, jotkut ainakin nähdä sen. Aina kun tulee video valmiiksi, oli se mikä tahansa, se voi olla mainosvideo tai musavideo, niin heti kun se tulee valmiiksi, niin mä laitan sen heti nettiin ja heti kaikille foorumille, että hei, tsiikatkaa tää ja katsokaa mitä mieltä te olette siitä. Että kyllähän se on niin kuin parasta muista videossa se just, että sitä pystyy näyttämään ihmisille helposti. Olikohan se nyt sitten 2000 vai 2001? Mä olin silloin tuolla Virroilla koulussa ja sitten kun Heinon Kallen kanssa sitten huomattiin, että internetissä ei ole mitään sivua, missä niin kuin olisi näistä alan filmeistä mitään, niin perustettiin semmoinen sivu kuin Findie. Mikä se? CJB. Se oli silloin aikaa, kun oli vielä tämmöisiä ilmaisia hosting-hommia, eli se oli aina jotain tämmöistä outoa. Mutta se oli tosiaan findie.cjb.net ja siitä se nettisivu sitten sai alkuunsa. Ja siellä alkoi niinku ihmiset sitten niinku kerääntyä sinne, että yllättävän paljon sinne alkoi porukkaa tulla, että hei, me ollaan täältä päin, me tehdään leffoja kanssa tällä ja eri sortista filmiä oli ja sitten tuli vähän kehittyneempi versio, siitä oli findieleffat.org oli sitten se, missä oli foorumit ja tällä. Ja siis ilman nettiä mä en olisi tehnyt yhtään videota, elokuvaa, oikeastaan tehnyt yhtään musiikkiakaan, koska kaikki mitä mä oon oppinut oikeastaan netistä. Tai sanotaan, että ehdottomasti suurin osa kaikista mitä mä oon oppinut on suoraan sieltä. Jos ei käy mitään kouluja, niin on parempi oppia käyttämään hakukoneita ja etsiä foorumeilta tietoja. Ja mä oon opiskellut Final Cutin pelkästään netin välityksellä, After Effectsin pelkästään netin tutorialeja käyttäen. Eli paljon erilaisia foorumeita, mutta tuommoisia varsinaisia videofoorumeita sitten oikeastaan vaan Indie-taivas ja Regamovista olen tietoinen. Siis itsekin olen saanut netistä foorumien kautta teknisen tiedon itselleni. Et sinne mä oon mennyt esitellyt, että hei, mulla on tällainen tilanne. Ja ihmiset on siellä, alan ammattilaiset, kertonut, että joo, toi sun laite on ihan paskaa. Tai sitten on sanonut, että tää olisi hyvä. Tai niinku joko kannustanut, mutta onhan siellä aina vähän semmoista lyttäämistäkin. Että jos menee oman ensimmäisen elokuvansa kanssa, niin joissain foorumeilla on vähän sellainen, että jätkä ei susta tuu mitään. Ja se on vähän huono juttu. Esimerkiksi tämä Indie-taivas, niin se on teknisesti niin hyvä sivusto kuin mitä vaan voi olla. Mutta jostain syystä se ei ole vaan kiinnostava. Ei siellä pyöri porukkaa mun nähdäkseni nykyään enää niin, siis, niin musta tuntuu, että se on vähän niinku, siis se on hyvä ollut, mutta niin jotenkin se porukka vaan on hävinnyt. En tiedä mikä on tapahtunut. Onko sitten niinku esimerkiksi YouTube vienyt, että niinku, oikein en mä jaksa vetää sitä Indiaa tai mä pistän sen YouTubeen. Kelamon ideana on siis olla tällainen niin kuin valtakunnallinen ikään kuin verkosto nuorille leffantekijöille, jossa voi siis esitellä duunejansa ja sitten etsiä muita tekijöitä ja muutenkin niin kuin jotenkin verkostoitua. Ja meidän idea on se, että yritetään saada esiin myös niin kuin sellaisen nuoremman polven tekijöiden ääntä ja luoda niin kuin enemmän mahdollisuuksia päästä eteenpäin ja kerätä sitten myöskin kaikkia tällaisia organisaatioita ja toimijoita vähän niin kuin yhteen paikkaan, että mistä saat tietoa sitten eri tapahtumista tai mitä kaikkea on käynnissä ja muutenkin pitää yllä sellaista vähän indie-leffa ja harrastajaleffa ja sitten ihan niin kuin opiskelijoiden leffapöhinää, että semmoista just mitä on käynnissä, mutta mikä ei välttämättä näy sit hirveän helposti missään muualla. Mun mielestä ehkä internetin tarjonnassa ei sinänsä ole mitään vikaa tai siitä, miten se homma toimii noilla foorumeilla. Ehkä vikaa tuntuisi olevan ihmisissä,
Siis siinä mielessä, että ne ei löydä sitä tai etsi sitä. Et tuntuu siltä, että vaikka löytää niin kuin leffan tekijä, joka on innoissaan tekemässä leffoja niin kuin Suomesta, eli silti ei ne kaikki tiedä, että on olemassa tommosia paikkoja, mistä niin kuin löytyy. Mä oon hirveän monesti kertonut, hei, oot sä käynyt siellä ja siellä foorumilla? On sille, missä? Mun äiti ja isi on köyhiä. Ne sanoo, että se johtuu jostain lamasta tai jotain. Opettajien silmät ei näe kaikki. Pojat, mitä on sanottu lumipallojen heittelystä? Ja mä en sais opettajana sanoa näin, mutta se, minkä sä teit tunnilla, oli periaatteessa ihan oikein. Siinä on siellä ja mie aikuisena. Kuka toi kolmas? Mun te tullut pirun nätti nainen tosta Erikasta. Kyllä, oon huomannut. Kaunistuu päivä päivältä. Ai kuka? Kuuleli. Tajut sä että mun rahat yksinään riitä esimerkiksi vuokraan? Hiljaa! Älä riitä! En mä riitele, me riidellään! Älä huuda! En mä huuda! Se on vaan rahaa. En mä tunne itteni. Kyllä se toivoo, että pystyisi tätä samaa juttua jatkaa, mutta ei tarvitsisi aina murehtia rahasta. Se on mun mielestä, kun yrittää jotain tämmöistä isompaa projektia tehdä ja taiteellisesti vaativaa hommaa vetää, niin sitten jos on rahamurheita, niin ne kyllä tappaa semmoisen luovuuden kyllä tosi helposti. Mun näkemys siihen, että amatöörinä ei heru, että rahoitusta ei ole tippumassa. Ja tosin ajatellaan, että ainut tapa tai ainut paikka saada rahaa olisi Suomen elokuvasäätiö, mikä on tietenkin aivan pöliä ajatus. Eihän se ole ainut paikka. Ja on ihan ymmärrettävää, että minkä takia elokuvasäätiö rahoittaa pelkästään ammattilaisproduktioita. Riku, tuu tänne. Mä näytän sulle yhden jutun. Älä saatana! Tää on viimeinen. Mä lupaan. Käy hakemaan Riku takaisin. Tervetuloa tänne meidän kaikkien pään sisään! Eli haettiin Avekilta ja Sessiltä niin kuin esituotantotukea ja käsikirjoitustukea sillä tavalla, että saataisiin niin kuin asiat jo hyvin mallilleen niin kuin esituotannossa. Ja Sessiltä ei tullut mitään ja Avekilta me haettiin muistaakseni 16 tonnia ja saatiin 3 tonnia esituotantotukea. Sitten me haettiin uudestaan tukea Avekilta ja Sessiltä ja ei saatu pennin hyrrää kummastakaan lafkasta. Syynä oli, että ne piti tätä, tai Avek piti tätä niin kuin edelleen pääasiassa opiskelijavoimin tehtynä elokuvana, jolla ei ole varmaa levityskanavaa. Ja Sessin tämän yhden henkilön mielestä oli edelleen niin kuin, että käsikirjoitus ei ollut sellainen, mistä se välttämättä tykkäsi. Ja se itsekin sanoi, että se ei kauhua itse katoi. Tämä on aika niin kuin yksittäisistä ihmisistä joskus kiinnittää rahan hankkiminen. Suomen elokuvasäätiön tehtävä on rahoittaa nimenomaan ammattimaista toimintaa. Ja se, missä vaiheessa harrastajasta tulee ammattilainen, niin sitä voidaan eri tavoilla koittaa mitata tai arvioida. Mutta meille Suomessa perinteisesti, niin kuin varmasti muuallakin maailmassa, niin kaikista isompana ovat näytöt. Että aiemmat näytöt, vahvat näytöt, että sä pystyt tuottamaan ammattimaisen teoksen. Se on paras tapa todeta se, että ihminen on niin kuin ammattimaisesti niin kuin kykenevä siihen hommaan. Tällä hetkellä lyhytelokuvia halutaan nähdä, halutaan tehdä, halutaan jopa näyttää, mutta se rahoituslogiikka on siinä vielä kesken, eli ihmiset eivät tottuneet maksamaan lyhytelokuvien katselemisesta. Ja kun tämä asia saadaan ratkaistua, niin siinä varmaan sitten niin kuin ammattilaiset ja amatöörit on tietysti mielessä samalla viivalla, että se, jonka leffoista maksetaan, niin se on ammattilainen. Tietysti joku toinen saattaisi, varmaan tässäkin dokumentissa sanotaan ehdottomasti ei. Pitää antaa niin kuin lisää rahaa taas. Niin kuin, vaan niin kuin, siis mä en usko siitä, että se niin kuin paranisi tilanne, että annettaisiin vaikka 10 kertaa enemmän rahaa. Ei. Ei se parane sitä.
Ei se ole rahasta kiinni. Mutta kun elokuvasäätiökin ymmärtääkseen ne haluaa pitää, että ne elokuvat olisi tehty niin kuin suomalaisten tekemiä suomalaisille. Joten siinä on heti ongelma. Kun me lähdettiin tekemään Star Trekia silleen, että me tehdään tämä yksin ja ei me edes yritetty mihinkään elokuvasäätiön tai Avekkiin tai mihinkään, koska me tiedettiin, että ei meitä oteta vakavasti siellä, niin me ei jaksettu lähteä siihen energiaa käyttämään. Että fanithan siinä tuli aika paljon apuun Star Trekin tuotannossa, että sehän lähti ihan silleen, että joku fani kysyy, että miksei sulla ole tilinumeroa web-sivulla. Mä sanoin, että no, mä en nyt ole ikinä ajatellut silleen, niin kyllä fanit niin rahoitti elokuvasta melkein puolet, ylikin puolet. No eihän Star Trekin budjetti ollut kuin joku reilu 10 000, mutta kuitenkin. Seuraavaksi ruvettiin sitten kehittämään suunnitelmaa tällaiseen crowdfunding-kampanjaan. Tehtiin Indiegogo-nimiselle sivustolle profiili, missä ihmisiltä kerätään lahjoituksia sillä tavalla, että ne saa vastineeksi sitten vaikka valmiin leffan DVD:n tai nimeä lopputeksteihin tai mitä vaan. Ja sitä kautta edelleen ajateltiin, että jos koitetaan vaikka se $22,000 muistaakseni saada, se oli dollareissa siellä. Loppupeleissä saatiin ehkä $1,200 sitä kautta. Todettiin, että ihmiset ei ole vielä oikein tottunut tällaiseen nettirahoittamiseen ja ehkä sekin kynnys, että pitää kirjoittaa oman elektronin tai luottokortin niin kuin numerot sinne ja muuta, tai joku PayPal, moni ei Suomessa tiedä edes siitä. Niin se on sellainen kynnys ehkä, että ihmiset ei lähtenyt sitten sitä kautta rahoittaa. Just sen Indiegogo-kampanjan aikana mä soitin 10 firmoihin, lähetin mailia perään, tehtiin sellainen tosi hieno mailipohja, hienoilla fonteilla ja kuvilla ja konseptikuvia lähettelin ja kaikkea. Ja Avekillehan me oltiin tehty kaikki raportit ihan kaikesta, mitä me oltiin tehty ja oltiin tehty jopa making of videoita niitä varten, että ne näkisivät, että me ollaan käytetty niiden esituotantotuki tosi hyvin ja sitten kun niiltä ei tullutkaan rahaa, niin alkoi vähän olemaan siinä jo pientä ahdistusta ilmassa. Mutta sitten oli vaan niinku ruvettava improvisoimaan. Et mun mielestä tuottamisessa on kyse nimenomaan improvisoimisesta, niinku hyvässä elokuvatuottamisessa. Kaiken näköistä silleen, että loppupeleissä meidän budjetti oli siinä ehkä 6,000 euron hujakoilla siitä alkuperäisestä 50 000, mitä me suunniteltiin. Mutta sitten mä olin niinku tosi positiivisesti yllättynyt, että jengillä oli sitä samaa intohimoa tehdä vaan se leffa valmiiksi, kun ehkä senkin takia, että se oli ollut niin isossa vastatuulessa ja kamppailuissa, niin jengi niinku pysyi mun rinnalla ja oli silleen, että tehdään, että ei väliä palkoista. Että tää on sen verran hyvä leffa tulossa, että nyt tehdään vaan se valmiiksi. Sitten kuvaukset käynnistyikin. Okei, tänään oli mahtavaa kuvaa. Antakaa itselleni aplodit. Kiitos kaikille. Helppo vastaus voisi olla, niin kuin, että annetaan sitä rahaa jollekin muulle kuin aina niille samoille tyypeille. Ja jonkunnäköisille muille. Että tehdään vaikka, että yhtenä vuonna Suomessa ei saa tehdä muuta kuin tulevaisuuteen sijoittuvia elokuvia. Katsotaan, miten saadaan aikaa. Okei. Voisi tulla aika jänniäkin. Eikä niin kuin penniäkään pölöselle. Niin, no ehkäpä silleen, että jos halutaan tosiaan niin kuin kansainvälisille markkinoille, niin pitäisi niin kuin tehdä jotain muutakin kuin näitä samoja tämmöisiä ihmissuhdejuttuja tai sotaelokuvia. Että, siis, no okei, Suomi ei voi kilpailla budjetissa ehkäpä niin kuin isojen maiden kanssa, mutta ehkäpä juuri tämmöinen genre voisi olla sopiva ala. Että, siis täällä on paljon tekijöitä, niin kuin, miksei Suomessa tehdä kauhuelokuvia vaikka. Siis sitä voisi helposti saada semmoisen, niin että okei, tää on suomalaista kauhua, tää on kyllä hyvä.
jos ajatellaan, mikä on se minimi, millä pystyy pistämään pienen leffapajan pystyyn, niin eihän me tarvita kuin se 500 €, joka sisältää Huutonetistä käytetyn kameran ja sitten Premiere Elementsin ja jonkun kämäsen mikrofoni. Se on siinä. No oikeastaan ainut päätös tässä vaiheessa on, että mitään semmoista open source vapaa lähdekoodin kelvollista leikkausohjelmaa ei vielä tullut vastaan. On kummallista, että sellaista ei ole. Meillä on kuitenkin ihan kelvollisia monitaitori ääniohjelmia. Meillä on 3D-ohjelma, Blender, aivan huikea ohjelma. Oikeastaan kaikki muu softa löytyy, paitsi se leikkausohjelma tällä hetkellä. On kummallista, että tilanne on tällainen. Mutta toisaalta eihän leikkaussoftasta tarvitse 500 € maksaa, kun 100-sellakin saa jo jonkun ihan toimivan pelin. Se on vähän, se on siis kiinnostava kysymys koko tämä niin kuin softa-kysymys, että siitähän voi niin kuin taittaa jotenkin käytännöllisesti peistä, että kuinka paljon itse asiassa sitten nämä softafirmat hyötyy siitä, että niiden ohjelmistoihin tutustutaan vaikka sitten niin kuin laittomasti. Mun mielestä jokainen voi itse miettiä, että milloin aiheuttaa jollekin vahinkoa ja milloin ei. Mä ajattelin, että sen pystyy arvioimaan itse. Uudestaan alkaa. Anna kamera vähän kaliin. Kyllä se oli varmaan silloin heti, kun ensimmäisenä vuotena sai koulussa tuon läppärin. Samoihin aikoihin hommasin ekan videokameran. Mentiin vaan kellariin kuvaa jotain hazardisettiä ja sitten kun sitä pääsi leikkaamaan, se leikkaamisen ihme, se oli jotenkin niin vallottava, että okei, meikä voi järjestellä kuvia ja luoda jotakin assosiaatioita. Löytyi semmoinen oma juttu, että tällähän mä voin ehkä jotakin tuoda tähän maailmaan, mitä se sitten onkaan. Tietenkin kun tehdään fiktiota, niin mun mielestä se pitää vetää niin kuin härskisti överiksi. On korkealentoisia visioita. Suuri ongelma on vaan se, että uskaltaako toteuttaa. Jos ollaan menty jo siihen pisteeseen, että aletaan toteuttamaan sitä, niin sitten tavallaan millään ei oikeastaan enää väliä, koska se prosessi on lähtenyt jo käyntiin ja sitten sille annetaan sen matkan varrella kaikkensa ja siitä tulee sitten niin hyvä, kun siitä vaan voi tulla. Varsin erikoinen tarina, kaupunkiin luotu vastakkainasettelu. Kun on luova pieni tiimi, niin kaikkien ääni kuuluu siellä aika hyvin. Se rupesi syntymään se tavallaan semmoinen yhteishenki, että kaikki pystyy vähän ottamaan sitä hommaa vaan kontolle, että se ei ollut semmoista yleistä kaaosta, mitä se vähän alussa oli. Että... Se oli viimeinen kommentti. Siinä oli. Vittu! Hajosi tuossa. Semmoinen ristiriitainen elokuva, että tässä kritisoidaan ja samalla lyö läskiksi, että jossain ulkomailla festareilla joku saattaisi innostuakin tästä ihan hyvinkin. Aika suurilta osin kuitenkin Artun elokuva. Tarkoittaa sitä, että tuolta draamallista sisältöä ei ottaisi paskaa. Kikkailu ennen sisältöä. Ja tavallaan samoilla linjoillahan mennään myöskin tänään. Vaikka sisältöön on yritetty kyllä kovin panostaa, mutta ei se ole helppoa. Kunhan vaan nyt jaksaa tällä alalla heilua vielä menemään. Eikä tyydy siihen suojatyöpaikkaan, joita sieltä täältä kyllä varmasti AV-opiskelijoille ja toimijoille kyllä löytyy. Kyllä tästä välietapikki matkalta kelepaa, mitä siinä sitten mahdollisesti tulisi, mutta parempi asettaa tavoitteet mahdollisimman kauas, niin ei ainakaan tule tylsää matkan varrella. Tää leffa on omistettu tekemisen palolle ja unelmille. There's a hole in the ocean. Oho!
Mitä me tehdään? Eutanasia. Harrastajien merkitys on sen takia iso, että ne voivat nähdä asiat hieman toisella tavalla. Siihen liittyy usein myös sellaista intohimoa, mikä on hyvin olennaista, intohimo ja haaveet siitä, että millaista leffaa me oikeasti halutaan tehdä. Sen sijaan, että ajatus olisi, että millaista leffaa täällä on ollut perinteisesti tapana tehdä tai millaista leffaa ikään kuin saa tehdä. Mun mielestä on myös tärkeää se, että elokuvaan tekemistä voi pelkästään harrastaa. Että se ei ole jotenkin automaattinen asia, että kaikki, jotka harrastaa leffan tekoa, niin aikoisi ammattilaisiksi. Tai että se olisi jotenkin edes siihen liittyvä asia suoraan. Että se on mielestäni tylsää että ehkä sen takia, että elokuvateko on niin aikaa vievää puuhaa, että sitten ne, jotka harrastaa nuorena leffantekoa ja menee sitten oikeisiin töihin, niin sitten ne lopettaa sen harrastamisen, mikä on tylsää, koska sitten me aika vähän nähdään kunnianhimoisia niin kuin keski-ikäisten tekemiä harrastajaelokuvia. Se olisi ehkä ihan tarpeellista. Niin, siinä varmaan ongelmana se, että jääkiekkoharjoituksessa me nähdään, kun se meidän nuori menee sinne joka viikko, koska me itse ajetaan se meidän autolla sinne. Mutta sitten kun sillä on elokuvasuunnitelmia, niin se pyörii jossakin metikössä sen kameransa kanssa ja me ei välttämättä ikään nähdä, että se on tehnyt sillä yhtään mitään. Sitten joskus myöhemmin, 2 vuoden päästä me saadaan tietää, että ai sä oot tehnyt tämmöisen koresplätterin tuolla mettässä sun kavereiden kanssa, että tännekö se meidän puutarhaletku ja väriä ja elintarvikevärit on hävinneet. Aluksi kun aloitettiin harrastamista, niin vaan lähdettiin siitä, että mikään ei maksa yhtään mitään. Ja sitten sitä mukaan, kun on alkanut itse käydä töissä, niin sitten on voinut suhtautua siihen niin kuin enemmän semmoisena harrastuksena, joka saa maksaa ihan siinä, missä muutkin harrastukset maksaa. Mitenkä mekin ollaan joissain tapauksissa niin kuin todettu, että niin kuin saadaan yhdistettyä niin kuin eri kaveripiirejä sillä tavalla, että on niin kuin musiikkikaveripiirejä, että saadaan sieltä päin niin kuin musiikkia, leffaa. Sitten on jotain porukkaa, joka harrastaa vaikka teatteria, jotain kavereita, niin se tulee niin kuin näyttelijöitä sieltä porukasta. Ja sitten niin kuin leffantekijäporukka toimii siinä sillä niin kuin useamman porukan yhdistävänä tekijänä. Tärkein, mitä mä oon oppinut, on ehkä se, että näitä ei voi tehdä yksin. Et siinä täytyy olla vähintään 2 henkilöä, jotka on, niin kuin siinä ottaa sen päävastuun siitä touhusta. Että se on hyvin usein, kun näitä projekteja tekee, mä näen näitä projekteja jatkuvasti, missä on niinku, ohjaaja on samaan aikaan käsikirjoittaja, joka on samaan aikaan tuottaja, joka on samaan aikaan projektikoordinaattori, joka on samaan aikaan järjestäjä, joka ehkä vielä näyttelee. Ja niillä on se alkuperäisidea niin sille leffalle, mikä niillä on, saattaa olla jumalattoman hyvä. Mutta siinä vaiheessa, kun ne pääsee niin sinne kuvauksiin asti, niin ne on ihan rikki, koska niin kukaan ei ollut siinä jeesaamassa niitä. Ja sitten myös se, että ne painii niinku yksin sen kässärin kanssa ja kukaan ei uskalla sanoa niille, että hei, toi niinku, sulla on oikeasti hyvä idea, mutta näitä niinku tiettyjä juttuja pitäisi niinku ihan oikeasti työstää. Ja siinä vaiheessa, kun projektissa on 2 henkilöä, jotka on päävastuussa siitä niinku lopputuloksesta, että ne oikeasti on niin, että jos tästä leffasta tulee huono, niin se on meidän molempien syytä. Niin silloin ne molemmat myös tekee kaikkensa sen eteen, että se kässäri on jumalattoman hyvä. Uneton 48 on lyhytelokuvakilpailu, jonka haasteena on tehdä kokonainen lyhytelokuva käsikirjoituksesta leikkaukseen vain 48 tunnissa. Kaikki kilpailuelokuvat näytetään elokuvateattereissa ja 10 parasta TV:ssä. Yhteistyökumppanit jakavat parhaille palkintoja 10 000 eurojen arvosta. Vuonna 2010 Uneton 48 järjestettiin toista kertaa ja mukaan lähti 96 joukkuetta, eli noin 1500 elokuvantekijää ympäri Suomea. Mä rakastan karjaa. Mä oon niin perkeleen kyllästynyt silakoihin, perunoihin, leipäjuustoon. Mä haluan tulista ruokaa. Mä haluan petaa. Mä haluan maalauksia, josta mä en taju yhtään mistään mitään. Jos mä näen vielä järvimaisemman maalauksen tai elokuvan, joka kertoo viimestä ja työttömyydestä, niin mä vedän itteni jojoon! Uneton perjantai. Mä olin tulossa perjantai-iltapäivällä niin noin 3 aikaan töistä pyöräilemässä kotiin. Ja jäin auton alle siinä 4 ja sitten mä rupesin juoksemaan terveyskeskuksia ja työterveystä läpi. Mä en päässyt minnekään hoitoon, joten
Sitten mä soitin, kun mä pääsin kotiin asti käytyäni 3 terveysasemalla. Soitin Henrilleen, että moi, mulla olisi pieni ongelma nyt, että voisit sä mennä Akan, joka oli siis tää kaveri, joka omisti, tai oli vuokralaisena siinä paikassa, missä meillä oli setti. Arne Rankka. Kyllä, Arne Rankka, kyllä, joka oli avaamassa meille ovia, ja mä soitin Henrille, että moi, että voisit sä soittaa Akalle ja sopii sen kanssa, että noi oven avaamiset. Siis mitäs helvettiä tää nyt oikeastaan on, Miikka? Et ihan pieni juttu, että sä oot tuottaja ja sä hoidat tässä kanssa järjestäjän viitalla rooleja, että sun pitäisi nyt ehkä tässä vaiheessa sopia näistä kuljetuksista ja sopia siitä, kuka avaa ovet ja sopia kaikesta muusta, että minkä takia mä joudun tekemään sen, kun mulla on kiire käsikirjoitukseen ja ohjaamiseen ja muun kanssa. Mihin mä muistan todennäköisesti kirjaimellisesti näin sanoin, Henri, tää on nyt vähän force majeure. Mä jäin auton alle äsken ja nyt pitäisi vähän niinku paikkailla, että jos sä mitenkään viittisit, niin voisit sä. Tuli yhtäkkiä kovin hiljaa. Joo, oot sä ihan kunnossa? Joo, mut mene nyt avaamaan ne ovet ja sovin nää jutut tästä Arnon kanssa. Jonka jälkeen sitten illalla muistan elävästi se hetken, kun mä istuin Kalliolla käsikirjoitusryhmän kanssa kirjoittamassa, tai oikeastaan kuuntelemassa, kun ne kirjoittaa ja stormaa ideoita. Ja ilta pimenee, semmonen helmeilevä illan valo lämmittää sitä pihaa. Ja sieltä auringon laskua vasten kävelee Miikka Halei pihaan. Ja jossain välissä mä oon silleen, että herra jestas Miikka, mitä sä täällä teet? Miikka, ei tässä mitään. Se oli ihan pikkujuttu. Jatkaa matkaa. Myöhemmin kuultiin, että Miikka raahautui aika pitkään tämän, oliko se pakettiauto vai kuorkki, minkä alle sä jäit. Niin, nimenomaan. Että näin. Kun me saatiin, oliko se nyt 5 minuuttia vaille deadlinea valmiiksi meidän leikkaus ja purkitettua se kovalevylle. Ja kovalevy lähdettiin viemään silleen, että kun kovalevy alkoi lähestyä 100%, niin meillä oli yksi tyyppi valmiina koppaamassa sen juoksemassa alakertaan. Ja Miikka oli pyörän päällä odottamassa lähtökuopissa reppu selässään. Sama viikonloppu muuten. Niin oli. Ja sitten kun se kovo tulee valmiiksi, niin se repästään irti piuhoista. Lähdetään juoksemaan alas portaita, niin Making of-ryhmä kuvaa perässä. Kunnes se heitetään Miikkan selkään niin, että kaikki huutaa, että mene. Ja Miikka lähtee sotkemaan 1000 ja 100 eteenpäin, jonka jälkeen tulee aivan hiljaista. Making of-kamera pyörii sen jälkeen, kun sitä on juostu Miikan perässä niin pitkälle kuin on päästy. Ja odotetaan pelon sekaisin tunteen, että ehditäänkö me siihen deadlineen. Istutaan kaikki hiljaa asunnolla, kukaan ei puhu mitään, kaikki jännittää aivan perkeleesti, mutta kukaan ei sano yhtään mitään. Ja sitten Miikka koputtaa oveen vai pimputtaa ovikelloa, ei muista kummin tää meni. Sitten ovi avataan, mä käyn avaamassa oven ja kysyn, no? Ja sitten Miikka ehtii ihan hyvin, jossa välissä mä huudan vaan järjettömän kovaa jotain täysin siansaksaa. Hyppää Miikkan kaulaa ja lyön sitä selkään. Ja Miikka nästää sellaisen irvistyksen, selkä, siellä on ne tikit, kun mä jäin sen auton alle. Joo. Se oli hieno hetki. Tämä on ensimmäinen klubi, mitä mä oon ikinä ollut järjestämässä, niin tää oli hyvin positiivinen kokemus. Meillä oli päivällä kello 6 meillä oli eka kutsuvierasnäytös, mihin tuli kaikki nämä sukulaisten vanhemmat ja heitä varten me nimenomaan järjestettiin sellainen enemmän pressitilaisuuden kaltainen tapahtuma, missä me näytään elokuvaa. Ja sitten mulla ja Tomilla oli kunnon puhe, mitä mä kirjoitin päivää aiemmin, että se mitä me kerrotaan on oikeasti satsattua myös. Että se on kontrolloitu tilaisuus. Ja sitten sen jälkeen niin meillä oli vielä Q&A näyttelijöiden kanssa sen takia, että ihmiset saa myös kysyä heiltä kysymyksiä, että jos heitä kiinnostaa. Et me tehtiin siitä sellainen oma tapahtuma. Ja sen jälkeen niin pistiin pulju kiinni ja avattiin 9 sitten tää itse klubi, missä meillä on bändit ja me haluttiin sen niin paljon jengiä kuin mahdollista, ketä me ei tunneta. Koska yleensä näissä paikoissa on pelkästään elokuvan tekijöitä ja me nähdään toisiamme jatkuvasti. Ja mä tykkään elokuvan tekijöistä, mutta mä haluan, että näitä leffoja näkee jotkut muutkin ihmiset. Vaikka tää on leffan ensi-ilta, niin tää on kai sen 8. julkinen näytös. Koska tässä viime kuukausien aikana on selvinnyt, että on tapahtumia, jotka haluaa näyttää tätä leffaa.
Ja silloin me halutaan aina tietysti näyttää siihen mielellään lähteä mukaan. Ja tää on ehkä niinku just sit tätä indie-findi-puolta, joka erottaa sen niinku perinteisesti tuotetuista lyhäreistä tai leffoista ylipäätään. Et tekijät tulee paikalle ja puhuu leffasta ja saa palautetta ja löytää sen seuraavan näytöksensä sieltä. Et se on vähän niin kuin keikkoja tekis. Normisti mun mielestä ja jossain leffoissa, joita on tehnyt, niin ne menee silleen, että sen leffan tekee valmiiksi. Ja sit sitä alkaa lähettää kaikille festareille ja miettiä, että milloin me nyt esitetään tätä sit julkisesti. Ja sit niitä venataan ja sit se ei pääse. Ja tähän leffaan me tehtiin just semmonen, että joo, lähdetään festareille, mutta meidän pääjuttu on, että näytetään tätä itse. Leffa on aina kiva nähdä salissa ihmisten kanssa. Et se on jännää, miten erilaista se on. Vänkseltä sitä leffaa tsekkausmielessä 1000 kertaa. Ja silloin tuntuu siltä, että mä en jaksa katsoa tätä enää. Ja sit kun samana iltana on näytös, niin se tuntuu siltä, että mä en olisi ikinä nähnyt sitä. Ja sit siinä istuu silleen, tää on kivaa. Vaikka sitä ei jaksanut mitenkään katsoa niin tuntia aiemmin. Second of all, over half of sekin oli onnistunut siis se klubin markkinointi siinä mielessä. Siellä oli myös porukkaa, jotka kenellä mä menin se, että hei, kenen kautta te olette tullut, koska meitä on käytännössä 7 henkilöä, jotka on vastannut tämän homman tuottamisesta. Niin, että kenen kautta te olette tullut ja ne ei oli se, että miten niin, että kenen kautta. Sitten mä olin se, että kuka teidät on kutsunut tänne, ei kun me ollaan nähty tää tapahtuma, siis Facebookissa oli se tapahtuma, me ollaan nähty se, että ne on tullut jonkun tapahtumakalenterin kautta tai jotain muuta ja tää on tosi siisti juttu mun mielestä ja ne on ollut siellä, että joo, että me halutaan mennä tonne. Tää on kesken viikkoa, keskiviikkona tää klubi ja sinne tulee jengiä vaan sen takia, että ne haluaa olla siellä eikä sen takia, että me oltais jotenkin että me tunnettais niitä, että niillä olisi mikään velvollisuuden tunne olla siellä. Joo, kyllä tää tuntui oikein voittaja-idealta, että tällä tavalla tekis vastaisuudessakin enskareita. Iron Sky lähti silloin 2006 varmaan, ihan idea heitettiin, kun tehtiin Star Trekin tämä uusi versio, Imperial Edition. Niin lähdettiin sitten, me pyöriteltiin tosi monia ideoita, että nyt täytyy tehdä seuraava leffa, että tämä Star Trek ei kanna kovin pitkälle. Ja päätettiin yhdessä, että ei tehdä Star Trekia, että pitää olla joku muu leffa. Sitten saunassa sitten pyöriteltiin eri ideoita ja heitettiin tämmöinen, Jarmo Puskala heitti sitten idean avaruusnatseista, että se on tämmöinen salaliittoteoria, että oikeasti jotkut ihmiset uskoo, että natsit tosiaan lensi 45 kuuhun ja voisi siellä olla vielä. No me lähdettiin sitten, eka tyrmättiin tämä idea, että tämä on liian vaikea, liian monimutkainen, liian haastavaa ja oltiin kuitenkin, ihmeteltiin, että miksi tästä aiheesta on ennen tehty leffaa. Me oletettiin, että sitten olisi tehty leffa tai edes joku sarjakuva tai joku, mutta ei. Niin sitten me palattiin kuitenkin tähän ideaan sitten vähän ajan päästä ja sitten Johanna Sinisalolle sitten ehdotin yhdessä tilaisuudessa, että kiinnostaisiko tulla poikkeamaan toimistolla ja sitten lähdettiin yhdessä kehittämään ideaa eteenpäin. No nyt mennään sitten siinä vaiheessa elokuvan kuvattu noin vuosi sitten ja ollaan tehosteet tehty lähes kaikki ja elokuva pitää olla tässä tämän vuoden eli 2011 lopulla valmis ja seuraavaa leffaa tässä nyt pohditaan jo pikkuhiljaa, että mitä tehdään. Kyllähän siis, ainakin mitä mä nyt olen ymmärtänyt, niin ihmisillä on aika suuretkin odotukset ja se vähän tietenkin jännittää tässä, että kun
Iron Sky, se perusidea, että natsit meni kuuhun ja ne tulee takaisin, niin siitähän saisi 1000 erilaista elokuvaa ainakin. Ja jokaisella on omat odotuksensa, että mihinkä leffan pitäisi painottua et se on niin kuin semmoinen asia, että se on meidän näkemys aiheesta ja se ei varmasti miellytä kaikkia, mutta ainakin itse on hyvin tyytyväinen elokuvaan nyt kun on sen nähnyt, että se ei voi enää kuin parantua siitä, kun siihen vaihdetaan lopulliset tehosteet ja äänet ja musiikit. Where are we from? Siegfried. The Earth. And when did we leave? Brunhilde. 1945. Wonderful. And where did we go? The dark side of the moon. Brilliant. Mun mielestä elokuvat on vaan maailman siistein juttu ja mä oon sitä mieltä, että kun täällä avaruudessa pallolla leijaillaan, niin mun mielestä elokuvat on erittäin hyvä tapa viettää tämä elämä. Että suosittelen kaikille leffojen tekemistä ja katsomista. Kyllä mulle se on se toisaalta yhdessä tekeminen, mikä tapahtuu silloin kuvaustilanteessa, ja toisaalta se jonkun fyysisen asian valmiiksi saaminen. Kun se on sillä DVD:llä tai olkoon siellä kovalevyllä se sun video tai YouTubessa, niin sä oot saanut jonkun semmoisen asian tehtyä, mihin sä voit palata myöhemmin ja missä sä näet, että mitä sä oot sillä hetkellä. Se palauttaa sut siihen aikaan, kun sä olit sen ikäinen ja kun sä olit siinä vaiheessa. Ja varsinkin, jos sä jatkat sitä harrastusta pidemmän, niin sä näet, kuinka sä kehityt. Se on hirveän terapeuttista ja siitä on hyvä ammentaa, että näkee, että on päässyt pidemmälle. Ja toisaalta voi löytää hyviä juttuja siitä, mitä on silloin nuorempana saanut aikaiseksi. Eläköön elokuva. Mä sanon sen sama, se on meidän Päijät-Hämeen elokuvakeskuksen slogan, eli eläköön elokuva. Leffan teossa ei se tarvitse antaa kenellekään valmiiksi annettuna, että tässä on ohjekirja, näin tehdään leffa. Kyllä mun mielestä se on se myöskin aika mielenkiintoista, että sä opettelet sen prosessin ja sitä kautta muodostat oman käsityksen, mikä on hyvän leffan tekeminen ja miten omien virheiden kautta sitä oppii kaikista parhaiten. Kyllä me ollaan tehty lukemattomia virheitä Star Warsissa ja Iron Skyssa ja tullaan varmasti tekemään hirveellä ja virheitä seuraavassakin leffassa. Mutta jos ei niitä kauheasti toista niitä virheitä, niin silläkin pääsee jo pitkälle. Elokuvan tekemisessä niin kuin yhdistyy oikeastaan kaikki muut taiteen alat. Niin jos haluaa niin kuin harrastaa kokonaisvaltaisesti taidetta, niin kannattaa tehdä elokuvia. Siinä pääsee tekemään mitä tahansa musiikkia, varsinkin niin kuin indie-tasolla, kun joutuu ja saa tehdä oikeastaan kaikkia siihen elokuvan tekemiseen liittyviä asioita. Niin saa kyllä paljon harjoitusta kaikessa. Jos jossain on nyt joku tyyppi, joka on miettinyt sitä, että pitäisi tehdä leffaa ja olisi unelmoinut siinä ja ajattelisin, että ehkä olisi kykyäkin siihen. Semmoisia itse asiassa aika monesti törmännyt, niin niille mä haluaisin sanoa, että kannattaa lähteä tekemään sitä leffaa oikeasti, eikä jättää sitä vaan hautumaan sitä unelmaa, että ehkä sitten joskus. Että siitä se lähin tyyppi, joka olisi ehkä samaa mieltä sun kanssa tai yhtä kiinnostunut, soitat sille ja kysyt, että mitä jos tehtäisiin nyt tämä suunnitelma, mikä on mielessä. Se on tärkeää, että lähtee tekemään, eikä vaan pyörittele sitä päässä. Elokuvan tekeminen on mielestäni aika hyvä harrastus sen takia, että siinä ei suoraan tarvii, jos on vaikka elokuvaohjaaja harrastuksekseen, ei tarvii varsinaisesti itse osata yhtään mitään. Et voi kerätä sen porukan yhteen, missä on ihmisiä, jotka osaa vähän erilaisia asioita ja sitten lähteä sen porukan kanssa yhdessä tekemään asioita. Et voi niin kuin jotenkin suoraan lähteä pohtimaan sitä niin kuin, miten itse näkee maailman. Eikä tarvitse ostaa yhtään mitään. Ei tarvitse olla mitään motorisia taitoja, eikä tarvitse olla musikaalinen, eikä tarvitse olla mitään. Et riittää, että on joku visio ehkä. Se on helvetin hauskaa ja siitä löytää elinikäisiä ystäviä ja myöskin jokainen projekti on samaan aikaan jännittävä, samaan aikaan kiihottava ja adrenaliinipitoinen ja samaan aikaan siitä jää kuitenkin ikuinen muisto ja sä muistelet vielä 5 vuoden päästä, että kyllä siellä vieraan kuvauksissa niin se oli kyllä aikamoinen savotta oma Vietnamini, mutta sen jälkeen oli tyhjentynyt ja hyvä olo. Painaa kamerasta rec-nappulaa, sit painaa uudestaan, siinä on elokuva.
Paperi. Reikä. Linnot, tuttu ja muut niitä. Niin kuin rahaa. Ei, siis elokuvan tekeminen on kuitenkin hauskin asia, minkä mä oon toistaiseksi keksinyt. Mitä voi tehdä poikaporukalla. Toivon, että tämä päädy siihen lopulliseen produktioon.